Tanssin rohkeasti vaan maaliin kohti ja kovin. Joo joo, takas vaan. Kovin vaan. Takatolppa. Thank you, Khalil. Hyvä Franssi! Se olisi tullut niinku just eikä näin olla vaati päälle. Niin on ollut koko ajan. Yeah.
Mä oli vielä takatolppa. Maali kohti! Go! Eli! Va Frans! Leto Wissu, nice! That's it! Hyvä.
hyvä ole. Oliko se mun auto olisi kuusen takaa aika lähellä? Joo, mutta ei vaan sinne. Juokse siitä läpi. No niin, juokse, näytä ja juokse. Vapra puolaa, Rian! Kakkosi! Pelattiin käteen. Frans alas. Hyvä.
Kovi vaan, kovi vaan, Tepsi! Mitä hätä? Nyt se kun molempiin päin. Pelaa! Pelataan! Nyt huudosta Otsa naurettava. Näytä säkin Franssi sille, että voi laittaa sen. Me ei voida silti valuu. Älä, toi on ihan älytön toi, niin Franssi aina messii. Uutta Tepsi! That's it. Vielä vaan Tepsi, on aikaa vielä.
sitten vielä yhden. Kaksi. Haasta! Hyvä Vilho! Aina! Miitu, miitu! Ei tarvitse! Miku jää, ei tarvitse maa! Rauha, rauha! Heitä maa! Kivi, kivi! Kivi, kivi! Kenkä jäi. Kenkä jäi.
Paitsio! Thank you.
Mitä kulma hei? Hyvä idea! Helo!
Näytti jo.